olympiavoittaja, kerran maailmanmestari, joka kilpailee nyt ensimmäisessä kilpailussa tällä kaudella. Etelä-Korean Juna Kim. Juna Kim on myrskyisesti vaihtanut valmentajaa useaan otteeseen. Hänellä on laskujeni mukaan nyt jo 6. valmentaja Peter Oppegaard ja hän harjoittelee USAssa. Taitava luistelija, jolla olisi kaikki mahdollisuudet kirkkaaseen voittoon. Mutta se vaatii täydellistä onnistumista. Kolmoisluitsi, kolmoistulppi ja kaunis, pehmeä perusluistelu. Kolmoissalkoomin perään vain ykköstulppi. Lippiä ykköiseksi, uskomattoman helppo hyppy hänelle. Ja siinä sitten epäonnistuminen. Kaksoisakseli ja kevyesti tuo kaksoistulppi ritti perään. Toki olemme nähneet häneltä myös kolmoistulpin tuon akselin perään. Toinen kolmoislutsi. Kolmoissalkov ja kaksoisaksel. Ja viimeinen yhdistelmä, piruetti, tyylikäs linjakas pyörimisasento, Korean Juna Kim. Kuinka tulkitsisi tuota Juna Kimin ilmettä ohjelman jälkeen? Hän tietää tehneensä
ohjelmia, jossa on huomattavasti enemmän vaikeutta, vielä enemmän vaikeutta kuin tänään tässä nähdyssä, mutta hän ei epäonnistunut todellakaan. Hän onnistui. Sinne tuli virheitä, mutta hän onnistui. Ei ole helppo tulla suoraan maailmanmestaruuskilpailuihin, kun kaudella muut kilpailut ovat jääneet väliin. Häneltä jäi tuo GP-kilpailuvaihe kokonaan väliin. Tämä todellakin on ensimmäinen kisa tällä kaudella. Ja kyllä varmasti yksi osuus on faneilla, jotka kautta maailman ovat toivoneet hänen paluutaan kilpakentille. Hän muutti 2010 USAhan harjoitellakseen Peter Oppegardin johdolla. Peter Oppegard luisteli olympiapronssia Jill Watsonin kanssa aikanaan. Tässä tämä komea kolmoislutsi, kolmoistulppi yhdistelmä, joka tuo pisteitä paljon hänelle. Ja sitten tuo kolmoislipiksi aiottu hyppy jää yksilöiseksi yksinäistä tai muutamasta virheestä. Tämä musiikki muuten sisältää tällaista vokaalista ääntä eli laulua, mutta ilman sanoja. Se on sallittu. Sanoja ei saa olla, jos ääntä on musiikissa mukana. Muistamme miesten kilpailussa Florana Modio, joka käytti laulua. Sehän ei ole sallittua. Ja ihmettelin silloin, kun siitä ei vähennystä tullut. Mutta nyt ihmettelemme, mihin yltää Juna Kim tämän vapaa-ohjelman jälkeen. Johdossa olevalla Miki Andolla on huikeat pisteet 195-79. Juna Kimille kyllä riittää 129, eiköhän hän ne tee. Ei muuten tee. Ei tee. 128-59, vaikka osa-aluepisteet nousevat noinkin korkeiksi, 5 pistettä korkeammiksi kuin tekninen osaaminen. Hän jää kakkoseksi tässä vaiheessa ja Miki Ando jatkaa kärjessä. Se on varmasti pettymys Juna Kimille, mutta näin on vain nyt pisteet jaettu ja toiselle sijalle